Okei, terve taas siellä ja tällä kertaa tämän ehdotuksen ansiosta meillä on Life Hacks video. Joo, kuulitte oikein. Tai Life Hacks video. Reagoidaan Life Hacks videoon. Ja kuinka paskoinen on. Tämä trendi voi olla ehkä vähän mennyt, mutta te ehdotitte. Joo, eiköhän mennä. Tosiaan meillä on taas täällä Aldo 195 meidän kanssamme katsomassa näitä mahtavia lifehacksejä. Ja joo, me nyt aloitetaan tällaisella kuin 30 hacks that will make you richer. Okei, eli sä literally pudotit sun puhelimen pari sekuntia. Niin, sä pudotit sun puhelimen. Mikä se ratkaisu, että sä pudota enää? Sä jumala, sä liimaat huulirasvapurkin sun takakanteen. Ja se auttaa asiassa. Niin kuin oikeesti. Sä et pudota enää puhelinta koskaan. Muistakaa lapset, liimatkaa teidän takakanteen, puhelimen takakanteen. Mä oon oikeesti niin hyvä YouTubes. Otto 656. Muistakaa lapset, liimatkaa teidän huulirasvapurkki teidän puhelimen takakanteen, jotta se ei enää putoa. Ja sä saat ite niinku sit huulirasvaakin vielä niinku. He gone. He's in cruise control now. Oh. Ran into the scoreboard. Down goes the goose. Oh, the poor thing. Toi näyttää niinku. Siis oikeesti, jos mä olisin lapsi ja se olisi niinku joku 6-vuotias, mä voisin olettaa sen tekevän tollasen niinku. Oikeesti niinku. Ostan yli tonnin iPhonein, ei ole varaa kuoriin. Sitä just niinku life hacks. 30 hacks that will make you richer. And there is no money for a new iPhone. Jaha. Okei, rikkinäinen lelu, sä irrotat vauvan pään, leikkaat sen vauvan takaraivon, liimaat sen sun puheen, sä leikkelet joku rikkinäisen nukeen, ja sä liimaat sen sun puheen. Voidaanko puhua hetki siitä, mitä ketään ikinä tekisi tällä, jos mä menisin tän kanssa ihan minne vaan. Mä saisin niin paljon katseita silleen, mikä vitu psykopaatti. Miks on kun vauva saa tänä puhelimen takakannessa niinku. Ihan oikeesti niinku. Kertokaa mulle. En voi hävittää tätä. Tämä on ollut minun nukilla vuonna 2020. Ai ai. Niinku. Why are we still here? Just to suffer. Every night. You feel it too, don't you? I'm gonna make him give back our past. Miks sä haluaisit tollasen? Niinpä. Oi, okei. Okay. Well, I mean, jos sä oot ylipainoinen ja sä rakastat McDonaldsia, okei. Okay. Ahaha! Ahaha! Vittu, mikä prankki! Kattokaa ton naisen naamaa! Kattokaa ton muijen naamaa! Se halus niin paljon sen McDonaldsin raneja. Se halusi niin paljon, ja hän nauttii siitä, kun hän onnistui pränkissä. Okei, sanoks sä, että stressipallo rikki? Ja. Et. En vain ymmärrä elämää.
Miten tän? Siis sua hermostuttaa, pomo soittaa silleen. Tee töitä tai sä saat potkut. Sä olet niin lähellä potkuja tällä hetkellä. Tee töitä. Tee, niinku, sit sä vaan rupeet niinku yhtäkkiä silleen pomolle. Oota hetki. Aa, niin, relaxing. Oh. Sit sä vaan niinku hierot sitä puhelinta silleen pomosille, mitä vittua, mitä nämä äänet on, kun sieltä vaan kuuluu niinku... niinku... Sit sä otan silleen, ha, joo, kiva, jes, mä teenkin töitä. Tässä mulla on tämmönen antistressi puhelinkoirit nykyään. Tein ite kuules lapseni lelusta. Mitä vittu, sä saat toisen kenkää? Siis... mä haluan nähdä, kun sä syöt ne kengät. Mä en halunnut nähdä tollasi, vaan mä halusin sen, kun sä syö sitä helvetin kenkää. Okei, ehkä me jatketaan vaan aiheessa. Nyt löytyi semmonen lifehacksi. Sä pystyt kumittamaan Twitch-patukoilla sun F:n. Sä sait matikasta paskan numeron. Sä sait hylätyn. Sä voit tehdä siitä A+, kun sä käytät Twitchiä. Oh my god. Näytä minulle. Teekö sä viivotinta? Teekö sä... Se teki viivottimen. Toi on Toi on oikeesti tosi luotettava viivotin. Uskokaa pois. Kyllä. Jos tää video sanoo, että on luotettava viivotin, te ette käytä mitään muuta viivotinta enää kuin tota. Hän on ainoa ja oikea viivotin. Joo. Siis se on pyöreä se kynää. Come on, niinku. Ja muutenkin, mistä sä saat noi tarkalleen noi sentit? Niin, viivottimesta. Miksi sä voi käyttää sitä samaa viivotinta? Millä sä teit ton paperin? Viivottimena? Ei, mä haluan käyttää kynää. Tietenkin mä käytän kynää. Sit mä olen koulu cool kid niinku. Niin. Kaikki. Okei, no niin, nyt täällä on tää. Noni. Mä kerron teille, kuinka te saatte teidän hylätystä paremman numeron. Okei. Sä värität sen F:n lyykynällä. Hetkone! Kuinka paskoja? Kuulakärkikyniä on. Jos se lähtee tosta noin vaan. Eipä. Mun tietämyksen mukaan kuulakärkikynät ei... Siis, se ei vaan lähe, sä teippaat, värität sen lyijykynällä, vedät se teipin pois. Oho, se lähtikin. Oho. Ja sit sä vaan pistät siihen A+. Ei näy mitään. Ihan niinku muutenkin. Siellä ei näkyis siinä kokeessa silleen, että okei, sä oot saanut tästä näin, sä oot saanut väärin. Oota, siellä muuten taisi näkyykin. Niin, kattokaa. Tuolla noin. Siellä näkyy, että hän on mennyt väärin. Ja silti saat A+. Jos sä saat väärin, sä et saa mitään A+. Sä et saa 10+, jos sä saat väärin. Tää oli 5 teitä. Mut eiköhän se ollut se video tässä näin taas. Ja mä kiitän, että te katsoitte. Ja mä toivon, että piditte. Jos te piditte, painakaa like. Jos ette pitänyt, painakaa like. Jos haluatte nähdä lisää, painakaa sieltä niin subscribe-button ja tosta noin. Arvostan tosi paljon. Jos te haluatte aina ilmoituksen, kun multa tulee video tai mitä vaan tänne näin, painakaa myös sitä kelloa, mikä on tosa noin. Subscribe-buttoni siinä vieressä. Siinä niin, ja sitäkin voi painaa. Te saatte aina ilmoituksen teidän YouTube-feediin tai saatte ilmoituksen. Wow. Se on erittäin kätevä tapa painaa sitä näin, ja pistäkää jakoon, jos te haluatte
teidän friendienkin näkevänä tämän kanavan ja videon. Mut joo. Sen enemmittä puheitta mä päästän teidät nyt katsoa jotain muuta YouTubessa. Mä tiedän, että sä klikkasit tänne vaan sen takia, koska sun on tylsää. Älä valehtele, Pentti. Mä tiedän.